Ja tervetuloa seuraamaan mun tallin maideita. Sitä ei voida ollut kuvata aiemmin, koska joko kamera on ollut rikki, tai sitten ollaan just ollut ostamassa uutta kameraa, tai sitten mä oon ollut kipeä myös vähän lähiaikoina. Ja joo, mut nyt me kuvataan tää mun tallimaide ja tässä videossa on tosi kiinnostava, joten tää kannattaa katsoa loppuun asti, koska me mennään präkkäämään tyyppejä vähän videon lopussa. Mut ekas me vuokrataan Nipsua, mun hoitopania. Ja me mennään Nipsun kanssa varmaan kentälle tai maneetiin rätsästämään, koska se tykkäsitte siitä mun ja Nipsun tuntikoosteesta niin paljon, niin mennään nyt taas Nipsulle, koska mä saan taas vuokrasta sitä. Mut mä hain Nipsun jo tuolta. Toi ei sit oo sen oikea tarha, mut me viedään se tunnin jälkeen sinne. Sitten me mennään viemään Nipsu hoitopaikalle. Me ei hoideta se tossa, koska mä haluan hoitaa sen ylätallilla. Tänne näin. Tulepas tähän näin. Noin. Nyt mä laitoin Nipsun tähän kiinni ja nyt mä alan harjasta. Ja mä menen siltä nää varmaan ilman satulaa. Koska miksi ei? Niin meidän pitää käydä hakea suitset sille vaan nopeasti alhaalta, niin sitten voidaan mennä. Aletaan harjaamaan. Woohoo! Mä hain siis tohon nyt noin Nipsun. Mitä tulee tänne, niin mä saan kuvattua teille paremmin. Niin mä hain nyt noin ponisuitset tohon. Siis noi on jo oikeesti ponisuitset. Me ollaan vaan tehty niistä ponisuitset. Nyt me harjataan toi potki. Ja sitten me varustetaan se noille. Ja sitten me lähdetään maneesiin, koska mä päätän mennä maneesiin, koska täällä on vähän kylmä. Ja mulla ei oo takkia vielä ainakaan tallitakkia ostettu vielä mulle äitin kanssa. Nyt me otetaan harja tuolta. Kunnolla Nipsun peppua. Mä harjaan. Nipsu, älä syö kameraa. Kunnon peppuharjaus Nipsulle. Sit suitset päähän. Hei, suitset tästä näin ja sit mennään laittaa ne Nipsulle. Mennään Nipsunen maneesille. Tules nyt, älä vekkuroi. Nyt me siis saavuttiin maneesiin, mut tää on niin pimeetä, niin me pitää käydä vielä laittaa valot tänne maneesiin päälle. Ja nyt laitetaan noin valot. Sitten ratsastelemaan. Noin. Ohjat jotenkin tuolta kaulalle. Mä en saa noita tuolta kaulalle. Nipsu! Oikeesti! Ei oo hauskaa. Uudestaan. Liiku. Nipsu meni tonne, niin me näytään kamerassa. Nyt me laitettiin, avustaja laittoi noin puomit. Mä en nyt tiedä, haluatko avustaja tulla tähän kameralle. Haluatko tulla Frida tähän kameraan? Frida! No siis, en tiedä, kyllä mä voin näkyä, mutta mitä siis vaan kohta nähtee, niin Bella tulee varmaan. Etkä lähde kuule, kun sinä oot koko tunnin. Mut kyllä mä voin. Eli moi, mä oon Frida ja no, mä nyt autan Elliä tässä tunnin aikana ja no, kuvaan sille tätä pätkää. Niin, jos on jotain, jos Ellillä on vaikka jotain, tai jollain teistä tallilaisista on jotain valittamista, niin mä oon sitten Frida tän videon takana, mutta mä menen vähän tuolta eri puolelta maneesia teille vähän kontenttia tai videoa. No niin. Frida, miten sä nyt siellä yhtäkkiä kuvaa? No sori, mä en kuvaa sit tuolta toiselta puolelta. No niin, mä kuvaan siis nyt tästä. No niin, liiku, niin mä kuvaan tästä. Nipsu poni! Pysy kyydissä, please!
hyvä. Ootas. Noin. Pysyit kyydissä. No tietenkinhän onhan mä semmonen akina, mutta kuitenkin. Kohta alkaa ottaa jo ravea jostain. Meinaatte vielä kauan olla täällä, koska tuolla alkaa kohti jo vähän hämärtää, koska sä aloit kuvaa tätä vähän myöhään, koska kello tulee kohti jo kyllä 3, että ei siellä nyt vielä hämärä, jos kello on vasta 3. Tää nyt on vaan huono laatu. No, mutta mun pitää kyllä ainakin kohta lähteä tallilta kotiin, koska Iska haluaa, että mä menen tänään aikaisemmin kotiin, niin... No joo, me nostetaan vielä Nipsun kanssa kerran laukka, niin sit voit lähteä ja sit mekin lopetetaan. No joo, no mä nyt au, vitsi. Miten tässä mennä tälleen? No niin, mä kuvaan nyt niin nostakaa. Voisi mennä kuvaa tonne toiselle puolelle. No selvä. Noin. No mä kuvaan sitten tästä. Kuvaa. Aika hyvä nosto, hyvä. No niin, mutta nyt mun pitää oikeesti lähteä. Mä jätän kameran vähän. Frida, sitä siihen voi jättää oikeasti. Moikka, mun pitää nyt mennä, moi joo. Aina saa itse nostaa nää, noin. No niin, mä siivon noi puomit ja jos mä lähden viemään Nipsua tarhaan. Joo. Siivottuu noi puomit tosta pitkälti. Nyt Nipsu saa... Odotat nyt siinä. Mä käyn sammuttamassa valot. Koska... noin. Ja sitten hakemassa nippeponin. Ouch. Oikeesti pysy nyt kamera. No niin, sit mä talutan sun. Nyt mä oon hoitanut ja harjannut Nipsun ja seuraavaksi mä käyn hakee sen loimen ja vien ton harjapakin pois. Koska Nipsu pitää loimittaa tonne ponilaan. Sitten laitetaan toi tosta. Idiootti harjapakki, mene nyt kiinni. Paviaanin. Loimi. Au! Loimi Nipsulle. Loimi Nipsulle. Nipsulle. Loimi, noin. Mennään. Tarhaan. Sut pitää päästä tonne tarhaan. Noin. Tule. Mä päästän sut vapaaksi. Noin niin, ootat, niin mä tuon sulle sun mässit. Tuossa on mässi. No niin, sit pari prankkiä. Mä yritän mennä tänne pullojen sekaan. Sit kun joku tulee tänne, niin sitten ei, huono. Mulla on parempi prankki vielä mielessä. Niiden pitää rottaa. Bella, Sandra. Bella? No, joo vai ei? Joo. Ei olisi kantinut vastata, joo, siellä on jotain tyhmää. Ei oo. Voitko ostaa mulle croissantin kahviosta? Tai no, sähän sanoit joo. Ja tässä oli tää. Moi moi!